Ja morjesta taas kaikki, se olisi Vialuri täällä ja tervetuloa katsomaan Hevostier-lista osa 2. Ja nyt me ränkätään nämä hevoset ja ajattelin tehdä toisen osan, koska teki mieli. Ekana tulee tämmönen. Tää on ihan ok näköinen ja hyvän näköinen. Niin tämä menee B-hen. Toi on ihan mun mielestä söpön näköinen. Sitten seuraavaksi tulee joku tämmönen hyvin. Toi menee D-hen. Sitten mikä toi on? Onko se joku hevos? Tää on karuselli tämmönen hevonen. No mun mielestä karusellihevoset on aika hienoja. Mä laitan sen B-hen. Sitten joku tämmönen kuollut hevonen. Ei kiinnosta. Sitten tämmönen ruma. Tämmönen on niin söpön näköinen, niin mä laitan sen B-hen. Sitten tää menee C-hen. Tää on näyttää söpöltä, mä laitan sen A-hen. Sitten tulee tämmönen. Se menee C-hen. Sitten joku tällainen. Tällaiset menee B-hen. Sitten joku tämmönen. Se menee C-hen. Tää on söpö. Tää on ehkä näistä kaikista söpöä. Tähän mennessä mä laitan S-ään. Se on niin söpö. Sitten tämmönen menee tuohon. Tää on vaan kuin random hevosjuttu. Mikä tää on? Ai. Joku hevos tämmönen niinku. What? Tää menee tohon noin. No tää ei näytä kyllä niin yhtään miltään kiinnostavalta. Ei tääkään. Tää muuten ei näytä kans yhtään kiinnostavalta. Eikä tääkään. Tää on ihan söpön näköinen kuva. B-hen. Ei kiinnosta. Teekö menee siihen? Kuva on ihan ok. Ei oikein vaikuta. Ihan söpön näköinen A-han. Tää on se ihan ok. Tää ja tämä menee sitten ykköseksi kaikki. Niin, tuollainen. Sitten tämmönen menee tähän näin ja tämmönen tähän. Tähän. Tai ei toi näytä kyllä hyvältä. Mut se näyttää hauskalta. Okei, kiitos kun katsoitte. Nyt tuli tämmönen tier-lista. Ja kiitos kun katsoitte enää ensi videossa. Se olisi moro.